Seuraava. Syytetty Palo Aholla. Palo. No. Mistä häntä syytetään? Valo Aholla. Lietsoo kapinaa muiden lasten keskuudessa. Väittää leikkivänsä koulua vai mitä? Mutta toimii kapinallisen isänsä Aholan ja hänen mesenaattinsa Katarina Kusmenan lähettinä. Koulu on kulissi. Vain 7 vuotta hatsinaa toistuvasta aikuisten vastustamisesta. Haluan edustaa tätä nuorta miestä. Olen asianajaja, enkä voi hyväksyä tällaista menettelyä. Neljä. Missään laissa ei ole säädetty lasten harrastuksista, jos niitä eivät säädä aikuiset, vaan lapset itse. Onko vika kuulossa vai ymmärryksessä? Aholan poika Valo. Tuomitsen sinut 5 vuodeksi hatsinaan. 5 vuotta. Onko sinulla jotain sanottavaa? Arvoisa herra tuomari, uskotteko te oikean ja väärän? Minä uskon oikeuteen. Miksi te perustitte tämän koulun? Koska lapset haluavat oppia uutta. Mitä pahaa siinä on? Heiluta jo sitä nuijaa. Minä kysyn, te vastaatte. Pitääkö paikkansa, että te rohkaisatte lapsia tottelemattomuutta? Pitääkö lapsen alistua, jos häntä kohdellaan väärin? Se on kapina. Sinä siis kehotat lapsia nousemaan aikuisia vastaan? Vain, jos aikuiset ovat epäreiluja lapselle. Ja, ja myönnät lietsovasi lapsia kapinaa. No, voihan sen niinkin nähdä. Selvä. Selvä. Pääset nyt sitten 10 vuodeksi hatsinaan kasvamaan. Eikö niin? Ville. Herra tuomari, lukekaa nämä, niin ymmärrät. Kuka nämä on kirjoittanut? Minä. Kirjoitan joka päivä. Tuo ääne. Hyvä päiväkirja. Aikuiset ovat tottuneet elämään pahuuden keskellä, eivätkä enää huomaa vääryyksiä ympärillään. Se estää heitä ymmärtämästä lapsia. He jopa häiritsevät toimintaamme tyhmillä teoillaan. Tuomari, lopettakaa jo tämä pelleillä. Kuka tätä oikeutta johtaa, te vai minä? Jatka. He jopa häiritsevät toimintaamme tyhmillä teoillaan, mokomat villipedot. Tänäänkin yksi hurjapäinen äiti raahasi lapsensa pois koulusta. Silmät vihasta leimuten. Miten lapsi voi kasvaa vaan viisaksi, jos äiditkin ovat tuollaisia. Ai, kuka sinä sitten olet? Wilhelm Kapanen, enkä tullut tänne isäni lähettilään. Joo.
Jatka, Vilhelm. Arvoisa tuomari. Hyvä yleisö. Kun tapasin Valo Aholan, olin vain tavallinen räkänokka, joka varasteli asemalla rahaa ihmisten taskuista. Minusta oli kasvamassa tykinruokaa turkkilaisille, siis suoraan sanoen, turha jätkä. Valo Ahola muutti elämäni suunnan. Valo opetti minut lukemaan ja kunnioittamaan elämää. Voisin lukea itseni vaikka tuomariksi, sillä aion taistella pahuutta vastaan. Mikä muu siihen olisi parempi paikka kuin oikeus. Katsokaa tätä nuorta miestä. Tutkikaa hänen kasvojaan. Onko hän paha? Onko? Ei suinkaan. Me leikkikoululaiset tarvitsemme hänen sydämensä viisautta. Kymmenet, sadat, tuhannet lapset odottavat häntä. Olisiko oikein riistää häneltä arvokas elämäntehtävä käsistä? Kiitos. Valo. Valo Ahola vapautetaan. Leikkikoulu avatkoon ovensa. Lisäksi määrään, että Hatsinan olot tutkitaan perinpohjaisesti.